Joo, hyvällä fiiliksellä. Viime kausi jäi tosiaan kesken sille, että juuri finaalipelit oli alkamassa ja meilläkin 15 mestaruus jäi ottamatta. Fiilis on joukkueessa on tosi hyvä. Me pidettiin vähän pidempään koronataukoa, me ei käyty kesällä jäällä, vaan aloitettiin nyt vasta heinäkuun viimeisellä viikolla jäät ja pelaajat on innoissaan. Ihan mahtavaa päästä aloittaa kausi HIFK:n naisiin vastaan paikalliskamppailulla. Ja ihan huikeet saada taas nähdä jengikavereita.